No morjesta morjesta ja tervetuloa perkeleesti taas uuteen videosäkkiohjelmaan! Taas on kulunut vähän aikaa viimeksi kun oikein kunnolla unboxannut ja näitä paketteja on taas vähän kertynyt, mutta taas nyt tässä jaksossa ollaan taas vähän lyhentämässä tätä unboxausjonoa. Ja hei, semmonen tuli mieleen tässä, kun kanavan tilaajamäärä menee 3300, niin sittenhän tulee pieni Star Trek live yllätys extravaganza ohjelmisto, eli tilaahan kanava, jos kanava ei ole vielä tilattu. Siinä käsitellään vähän Star Trek-aiheita sitten tuttuun tapaan sitten. Joo, pistä kanava tilaukseen. Semmonen tiedotusluontoinen asia mulla oli. Ja tässä mulla on toisenlaista tiedotusluontoista unboxausasiaa. Eli tämmönen kasa olisi mulla tässä nyt unboxattavana. Ja muistaakseni kaikissa näistä on VHS-kasetteja. Suomalaisia VHS-kasetteja. Mutta katsotaas nyt, onko ukko oikeessa vai onko joku muistunut väärin mieleen. Niin, sitten meillä on ensimmäinen paketti ja täällähän meillä on. Oi lohikäärme ja tyhjä kotelo. Mitä ihmettä tämä tarkoittaa? Eli lohikäärme, taistella lohikäärme ja missäs täällä on? Täällä on toinen lohikäärme. Niinhän se olikin. Eli mä astin lohikäärme. Ja tässä tuli jostain syystä. Mä en enää edes muista, minkä takia tässä tuli tää toinen kotelo tässä kaupan päälle. Mutta toinen näistä oli muistaakseni kopio. Katsotaan, osaanko mä päätellä, kumpi on kopio. Tää on varmaan... Tää voi ehkä olla kopio. Ja sitten katsotaan, mikä tää on. Ui, kummasakin on molokannet. Tää taitaa olla kyllä aito ja toi Nikkes on kopio. Mä en vittu saa helvetilläkään muista, että kumpi se näistä oli. Mut ei se mitään. Kumpaakaan näistä meitsillä ei ollut. Ja katsotaas nyt sitten, että miten nämä poikkeavat toisistaan. Lohikäärme. Pääosissa Bruce Mang, Yosaki Kurata, ohjaaja Peng Chieng. Fighting Dragon. Mies nimeltä Lung Wan Fei päättää palata takaisin Hongkongin vietettyään 10 vuotta Japanissa. Lentokentällä hänestä tulee sattumalta todistaja traagiselle tapahtumalle. Nainen ja lapsi kidnappataan. Lung Wan Fei saa selvetä kidnappajat kuulut Mustat Panterit nimiseen järjestöön. Ai se mustien tyyppien järjestö Amerikassa, en tiedä. Lung Wan Feissä herää halu pelastaa nainen ja lapsi. Hengenvaarallinen huippu jännittävä taka-ajo alkaa. Ennennäkymätön kungfu-elokuva vain videolla, kyllä. Se on todellakin totta tämä. Tässä on about sama tämä takakansi tässä Espoon OVC. Videossa sillä erotuksella, että täällä viimeinen lause ei on erilainen. Jännityksen mestaritkin olisivat kateellisia tälle kung fu-elokuvalle. No vittu, se on aivan totuus se. Ja tässähän oli kyseessä beta-kasetti. Ja siis näähän on kyllä niinku kohtalaisen harvinaisia nää kung fu-kasetit sitten. Mihin sinne kotelot kerkesi jo häviää? En mä tiedä. Mutta ei se mitään. Pistetään tää Nikke Sound Cityn kasetti tänne sitten. Joo, siinä on Nikke Sound Cityn kasetti. Ja tässä just tuli mieleen, että tossahan mulla on toi toinen versio tästä. Täällä heti selän takana löytyy tämä ACR-videofilmin skandinaavinen julkaisu. Eli tää on julkaistu, muistaakseni nämä kolme versio, mitä tässä oli, ja oliko vielä Magnum videolta joku versio tästä lohikäärmeestä, go figure, mutta hei, nämä kung fu-filmit on kyllä aina hienoa maskua. Kiitoksia. Katsotaan vielä, mitä tässä luki tässä. Ok, hyvä kuva, kunto tarkastettu Sonyn nauhurilla. Nonne, ei mitään, onhan se uskottava sitten kyllä. Sitten mennään eteenpäin seuraaviin seikkailuihin, eli täällähän oli. Tää oli muuten semmonen laatikko, mikä mun piti olla jo viime. Tää on varmaan tullut kesällä mulle jo postissa. Tää on ollut mun vaatehuoneessa. Se oli itse asiassa pudonnut sinne johonkin, tiedätkö, sinne niinku laatikon taakse. Mä en edes tajunnut, että mulla oli. Mutta tämmönen on ollut pitkään täällä holdissa.
Mikä vittu? Shalimar. Tää on joku intialainen elokuva. Ja näitä harvoin kyllä Suomessa julkaisti. Rex Harrison, John Saxon, Sylvia Miles. Maailman arvokkaimmat timantti. Kuka röyhkimmät roistat? Kuka ehtii ensin? Maailman röyhkimmät roistat siis. Shalimar. Joo, Castle-videon julkaisu. Ja siis ymmärtääkseni intialainen elokuva. Shalimar on satojen miljoonien arvojen 1240 karaattinen timantti, joka varastamisesta moni haaveilee. Kilpailu käy niin kovaksi, että roistat. Roistot päättävät keskenään, että nopein ovelin ja katalin saa timantin omakseen, mikäli pystyy varastamaan sen toisten nenän edestä. Armotonta puhallusta ja nokkelia veijareita koko karaatin edestä. Ei sentään koko karaatin edestä, sehän olisi ollut jo liikaa pyydetty, mutta otetaan koko karaatin edestä täydellistä huijarimeininkiä sitten. Ja toinen filmi tässä paketissa oli sitten tämmönen kuva. Band of the Hand, joo! Band of the Hand. Tää on vissiin pari minuuttia leikattu. Onpas tää tökerösti revennyt toi kansi tosta. Ei maina mitään, mutta ei nää ole... Toi oli 50 toi lohikäärme. Mä aina unohdan sanoa näitä hintoja. 50 maksoin tosta lohikäärmestä. Tää muistaakseni oli ehkä joku 4 €. Ja tää oli joku 2,50 €. Että sinänsä nyt en oo kauheasti köyhtynyt tästä. Band of the Hand oli tää karate... Tai siis tämän 80-luvun action-filmi. Olen nähnyt tämän joskus aikaa sitten, mutta en pirullakaan muista kuinka hyvä tämä oli. Mutta siis kansi on ainakin sikasiisti ja idea on tosi hyvä. Eli tässä on niin kuin, no okei, sanotaan takakannesta nämä jutut. Band of the Hand, armoton käsi, 5 kovaa nuorisorikonnista saa viranomaiselta viimeisen tilaisuuden sopeutua yhteiskuntaan. Heidät lähetetään erään Vietnam-veteraanin johdolla Floridan vaikeakulkoiselle Suomalle selviytymään siitä omin päin. Mikäli he selviävät kokeesta, heidän on palattava, heidän seuraava askensa on muuttaa Miamin pahamaisen slummialueelle ja elää siellä kunniallisesti. Michael Glazerin ohjaama ja elokuva. Kyllä, joo, tää pitäisi katsoa, mutta en mä tätä kyllä miltään leikatulta versiolta kyllä varmasti ala katsoa. Mutta niin kun, minkäs teet sitten? Tästä ei taida kyllä olla ainakaan, siis ei ainakaan Suomessa ole julkaisu, mutta varmaan jostain Saksasta löytyy DVD lähimpää, jos alkaa oikein Band of the Hand filmiä etsimään sitten. Joo, hyvä. Eteenpäin. Juu. Sitten on saapunut Ori Mattilasta tämä paketti. En yhtään muista, mitä tää voi olla. Uulala. Noni. Hyvin on ainakin paketoitu. Mitäs se on? Mitäs täältä löytyykään? Oi niin joo! En ees muistanut, mutta joo! Videofilm, Teenage Sexkitten. Elikkäs kaikkien miesten haave, deppy, nuori mehukas lampaanliha. Yhdessä seksikkään ystävänsä kanssa hän pystyy viettelemään koko joukon miehiä, saa yökerhon sekaisin ja astuu suoraan näyttämään kidnappausmurhanäytelmän. Rajoja niitä ei ole. Deppi elää seksistä, hengittää seksistä ja nauttii seksistä. Miksi huolehtia huomispäivästä, kun tänään on niin paljon seksiä, on hänen mottoonsa. Palm Spring ja Hollywood ovat leikkipaikoina näille kahdelle vapaalle elämän iloiselle ja seksihullalle pimuille, jotka tekevät parhaansa viekoitellakseen joka miehen ja he saavat miehet tuntemaan miehiksi. Erottinen, lämmittävä, vauhdikas tarina, joka saa jokaisen naisasianaisen miettimään, mihin on itsensä laittanut ja saa jokaisen liikuttamaan. No niin, tässä saatiin vielä tämmönen poliittinen kannanotto tähän. Eli nämä on näitä Frekvenssi ja Geten näitä filmejä. Eli siis nämä on näitä, älkää kertoko kellekään, mutta näitä siis ihan X-rated filmejä, siis kovaa pornoa, mitä on Suomessa virallisesti levitetty, tai no ainakin sellainen kuin tiskin alta, mutta siis näissä on suomenkieliset tekstit, ja mulla on näitä muutama näitä videofilm-julkaisuja, adult X-film videofilm-julkaisuja, käy hakemassa. Katotaas sitten, mitä adult X-filmejä multa löytyy. Come Under My Spell,
hardcore klassikkoelokuva löytyy siinä. Sitten tää on ihan sikahyvä, John Holmes, Jungle Blue. Itse asiassa on kattonut, että tää on kyllä mielenvikainen filmi. Ja tää vissiin saattaa ehkä olla kopio. Siinä ei ole etikettejä ollenkaan. Jos vedotaan tähän, tässä on selkeästi tommoset etiketit. Sitten katsotaan, täällä on selkeästi tommoset etiketit. Ja sitten meillä on Sweet Chavas. En muistaakseni ole nähnyt tätä. Tässä on peräti Aldo Rey näyttelemässä, mutta kyllä tää mielestäni on ihan kovan pörnun filmi. Tässäkin on tommonen tarra. Sitten Beauty Pageant. Joo, Rated X. Kyllä, siinä on semmonen. Kaikki on VHS:iä ja Carnal Highways. Yes, siinä on kovaa tavaraa. Ei perheen pilteille, ei todellakaan perheen pilteille. Tää taitaa näistä olla harvinaisen, mutta tää saattaa kyllä ehkä olla kopio. Mutta sitten multa puuttuu muutama mielenkiintoinen titteli. Ei tää montaa puutu, mutta esimerkiksi Star Babe on semmonen science fiction homma, mikä tästä sarjasta on semmonen, mikä kiinnostaisi. Mutta ei se mitään. Nää pitää kaikki olla hyllyssä, koska nää kannet on aika siistejä kyllä. Siis paljon hienompia kuin mitä nykyajan näissä filmeissä on. Silloin nää oli ihan oikeita elokuvia kyllä. Siinä oli nää X-videot sitten. Yes. Ja vielä yksi loppuhuipennuspaketti sitten tässä. Tämä olikin näistä kaikkein kallein kyllä tämä video. Onpas tää mielenkiintoisesti pakattu. Tää on tämmönen jokin kansio. Mutta oi Proteus, aika pirulauta sentä. MGM UA Home Video. Julia Kristiin elokuvassa Proteus aika. Elikkäs 70-luvun science fiction filmi Demon Seed vuolta 1977. Oikein hyvä science fiction elokuva. Varsinkin jos tykkää tämmöisestä vähän dystooppisesta 70-luvun. Tämä on pessimistisestä dystooppisesta 70-luvun science fictionista, niin tää on ilman muuta yksi genren klassikoita. Vähän tulee mieliin tää Colossus Forbin Project. Sitä ei muuten Suomessa ole julkaistu, mutta tässä on harvinainen kasetti ja perkele sentä, tästä maksoin sen 200 €. Mutta ennen kuin siellä tuomitset minut mielivikaiseksi paskaleksi, mikä mahtaa kyllä olla ihan oikein. Mutta niin kuin puolustukseni voin sanoa, että tämähän oli siinä yhdessä livessä. Mä en muista missä livessä se oli, mutta kun tuli niin hyvin superchatteja, niin lupasin sitten huutaa tätä. Ja tämän hinnaksi tuli sitten se 200 €. Eli yhdellä korotin, ei ollut muita huutajia. Tämä oli suolainen lähtöhinta. Mutta siis täytyy sanoa, ei usein kyllä ole näkynyt liikkeessä tätä, liikkeellä missään tätä Esseltä videon kasettia. Itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä näen tätä myynnissä. Ja tää on pitkään, ihan ollut niin kuin varmaan 10 vuotta mun Wanted-listalla. Eli on etsinyt pitkään, joten periaatteessa se, jos tää nyt 200 menee, niin että niin kuin, kai se nyt sitten on ehkä sen arvoista. No, tietysti multahan löytyy tässä kyllä tää DVD, suomalainen DVD, mikä tääkin on kyllä itse asiassa aika harvinainen, ei missään nimessä 200 arvoinen, mutta siis kyllä tästäkin monta kymppiä joutuu maksamaan tästä Warner Home Videon, Warner Brosin DVD-julkaista, joka julkaistu joskus 2007 vuonna sitten. Tääkin on jo 14 vuotta vanha, joo. Mutta tää on helkkaristi vanhempi tää julkaisu. Mä vähän veikkaisin, että tää on varmaan, no tässä lukee 82 Package Design, mutta se ei tarkoita sitä, että se olisi välttämättä Suomessa siihen aikaan julkaistu. Mä veikkaisin, että tää on varmaan 84-85 vuotta jotain, kun tää on Suomessa julkaistu. Tämä kasetti. Kyseessähän on siis elokuva, jossa tämä nainen Julie Christie asuu sotteessa huippumodernissa talossa, missä on tämmöinen kokeellinen Proteus-robotti sitten ohjaa talon toimintoja. Ja tämä robotti on sitten niin pirun tehokas, että se niin kuin tulee itse tietoiseksi, siihen tulee keinoäly. Ja se päättää, että Julie Christin synnyttää hänen semmoisen ihmismuotonsa, tämän robotin. Robotista tulee niin kuin ihmismuotoinen. Ja se lukitsee tämän naisen sinne taloon sitten ja, no, en vitti spoilata enempää, mutta niin kuin oikein mielenkiintoinen jännä elokuva ja ajatuksia herättävä elokuva. Ja ihan hienot tehosteet, mistä tulikin mieletä mun tietääkseni. Tää on pikkusen leikattu tää siitä kohtauksesta, kun äijältä lähtee pää irti.
niin, tota, niin tässä se taitaa olla typistetty. Tässä se on leikkaamattomana tässä DVD:llä. En tiedä, toi muuten tarvii tarkastaa, muistuttakaa mua, että saadaan selville tämä asia sitten. Mutta jes, siinä oli tämän kerran vittu löydöt ja tästä olen tuiki onnellinen kyllä tästä Proteus-ajasta. Jälleen yksi, tiedätkö, niin kuin tämmöinen. Yksi semmoinen haaste on selätetty sitten ja tää lähtee sinne suoraan Tingin viereen, koska tämähän on tätä SLT:n tätä tämmöstä, missä tätä sanotaan, kaksiraitaista julkaisusarjaa sitten tää Proteus-aika. Kuulostaa ihan vitun tyhmältä, mutta niin kuin, tässä on kaksi eri väristä raitaa, samoin kuin Tingissä. Siinä Tingissä on vihreä ja tommonen purppuran värinen ja tässä on vaaleanruskea ja ruskea raita. En tiedä, onko siellä mitään funktioa näillä väreillä tässä, mutta niin kun, ei sillä mitään väliä. Siinä oli hei tämänkertaiset. Mulla on vielä siis se 600 euron laatikko. Joo, uskot täällä. 600 euron laatikko on tuossa unboxaamatta. Se tulee seuraavassa unboxeessa. Holy shit. Ja muutenkin näitä kun hintoja kattelee ja vähän niin kun pudistelee päätä, niin tulee vähän mieleen, että siis mä oon ajatellut, että mä oon tekemässä tämmöstä hintahanuri-ohjelmaa, että katsotaan vähän yleensä, mitä DVD, Blu-rayt ja VHS maksaa. Eli siis käsitellään muitakin kuin mitä mä oon ostanut viimeaikaisia kauppoja. En mainitse ketään henkilöä nimeltä, mutta haluaisin antaa sitten läpileikkaukseen sitten, että mitä on mennyt ja millä hintaa sitten. Katsotaan sitä myöhemmin sitten. Hei, muista tosiaan tilata se kanava, että saadaan 2300 täyteen sitten, niin päästään. Ei kun 3300 täyteen, niin päästään Star Trekille. Ja muutenkin et missaa sitten hintahanuria ja 600 euron tuossa olevaa unboxausta. Ui saatana, helvetti vieköön, pelastakaa meidät, varjelkaa meidät näitä videohulluudelta. Tämä on perkeleemoista setti, mutta siitä te tykkäätte. Kiitos, että jaksoit katsoa tänne asti. Minä kiitän ja toivotan sinne oikein hyvää päivän jatkoa. Oi, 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 oi. Oi, oi. This is the life of a VHS man.